Eli tässä tää nyt on tää meidän metsäkärry kuormain yhdistelmä. Pari vuotta sittenhän me YouTubessa tästä videoita tein ja vähän esittelinkin ja silloin siellä juurikassa tosiaan puuta ajettiin ihan jonnin verran. Nyt en oikeastaan, tää on melkein niiltä jäljiltä. En muista onko jonkun kuorma jotain risuja ajanut välissä, mutta ei ole varsinaista puuajoa ollut sen jälkeen. Eli tää on tällainen aika pikku näpsä viritys. Aika semmonen sopivan kokoinen tuohon pikku jontikkaan. Eli nämä toimii hyvin yksin. Vanhahan tää on kuin taivas, mutta toimii ja ajaa asiansa edelleen ihan hyvin. Meidän käyttöön sellainen aika riittävä. Tää kärry on mun mielestä aika semmonen niin kuin vahvarakenteinen, että tää on yllättävän jämäkkä teliviritys. Tää on sellainen, mitä on jossain vaiheessa miettinyt, että jos päivittäisi tuon kuormoojan, niin tää kärry menisi varmasti oikein hyvin vielä. Ainut tietysti mitään semmosia pikkupuutteita, niin tuo kääntyvä AISA-ohjaus voisi tuossa tietysti olla, mutta hyvin on pärjätty ilman sitäkin. Kuormoojassa oikeastaan ainut semmonen, mikä olisi ihan kiva, niin ulottuvuus saisi olla pidempi. Eli tässä on aika lyhyt tää ulottuvuus. No nyt se on vähän tänne takaviistoon, mutta se ei niinku ihan hirveästi tuu tosta. Eli mehässä kun tekee hommia, niin sitten on vähän suunniteltava silleen, että pääsee sen kärryn kanssa aika lähelle sitten kasoja, jotta saa ne nostettuun kyytiin. Toinen juttu sitten, tää ei ole ympäri pyörivä tää koura, eli se on otettava huomioon. Se on vähän sellainen, mikä nyt varmaan on, niin kuin tossakin, ei oikein meinannut muista, kun ei ole pitkään aikaa ajanut, niin että kahtoo se aina, kun käyt nostamaan sitten, että jos on ahtaampi väli, niin saat sen oikeasti pyöräytettyä sitten oikeaan suuntaan, että ei tule rajaa vastaan. Mutta se kun muistaa ja siihen tottuu, niin sekään ei ole oikeastaan mikään semmoinen hirveän iso ongelma ollut. Olen ajatellut, että jos nyt jossain vaiheessa tuo antautus tuosta, niin sitten tietenkin kerralla päivittää ympäri pyörivään, mutta joka tapauksessa niin näillä ajoilla mitä meillä on, niin se on sellainen investointi, mitä niin kuin se ei yksinkertaisesti maksa itteensä vaan takaisin. Eli tässä on vähän tärkeämpiäkin menoja, niin tällä pärjäilee. Tässä on ollut joskus ilmeisesti, kun tuossa on paikka ja tuolta mennään, niin ulosotolla toimiva tuo hydraalipumppu omaansa tässä kärryssä, joka olisi varmaan ihan hyväkin systeemi, jos sellainen olisi, mutta kyllä tässä nyt tämmöiseen pikkuajoon jontikassa hydrauliikka riittää. Tähän joutui pari kertaa tekemään remonttia. Eli täällä sisällä on se semmonen iso ratas, joka oli pulteilla kiinni. Niin ne pultit löysty ja jossain vaiheessa siitä pari tippu irti ja sitten muut meni poikki. Sen jälkeen ei enää tää kääntö toiminut tässä ollenkaan. Yhden kerran otettiin se ja laitettiin kierrelukitteet ja kaikki vejettiin tosi tiukkaa. Kestihän se jonkun aikaa, mutta jossain vaiheessa se pääsi taas irti. Ja sitten me tehtiin semmonen homma, että avattiin ja vejettiin muistaakseni hitsitäpeillä ne kiinni sinne, että ne ei pääse ne mutterit löystymään tai pultit. Niin. Sen jälkeen on kestänyt. Tassut on aika tukevat. Nämä tullaan yllättävän etääs. Sekin on sitten aina huomioitava tuolla mehässä joskus, kun tässä ei ole hirmu pitkä tosiaan tuo ulottuvuus, niin sit, jos pitää päästä hyvin lähelle silleen kassaa tai muuta ahtaampaa on, että tassu mahtuu menemään alas asti. Mutta ei kyllä kärry sitten kuavukkaa, että pitää aika hyvin sen sitten. Kyllä, tukevasti kärryn pystyssä. Ainut on, että se on muistettavaa vaan nostaa sitten ylös, vaan niinhän se on kaikilla jaloilla, vaan nämä on herkät vientymään. Niin kuin näette, niin tuo johonkin jossain vaiheessa vähän tarttunut, kun pikkusen vänksöttää. Tuo ei ole minulla särkynyt, tuo on ollut jo tullessa, eli on siellä edellisetkin omistajat sitä rusikoinut. Mitä mä nyt sanoisin, tää on ollut meillä
Voi olla toistakymmentä vuotta. Mä vähän luulen, se on silloin, kun ensimmäisiä mansikoita laitettiin, ehkä 2015. Olisiko niitä aikoja jotain vähän aikaisemmin tullut? Vähän aikaisemmin se tuli, se oli Zetorissa meillä silloin nimittäin paikalla. No sitten on tää monivipuohjaus tässä, eli tämähän se on sellainen, mikä varmaan olisi ihan kiva 2-vipuohjauskin olla, mutta tuo on vähän sellainen juttu, että kun itse en ole oikeastaan muunlaisella mehtäkuormaamilla kärryllä koskaan ajanut, niin en osaa niinku kaivatakaan muuta. Ja kyllä tuonkin kun oppii, niin on tuolla puut saanut kyytiin ja niinku meidän tarpeet saanut ajaneeksi, että ihan se on ollut jees. Tähän rakentelin tämmöisen systeemin, eli tähän työntovarren tilalle noihin tappeihin 2 tapilla tuo ja sitten tämä tanko vaan tähän ja tähän tappi, mihin pujotetaan tää pöytä sitten. Ja tää sitten lukitetaan tänne työntövarren, mikä tää nyt on, kun lepoasennossa kuljetetaan, niin tuo lukitussysteemi. Se on ihan hyvä. No sitten voitaisiin vähän vilkaista tuosta sisäpuolelta noin niinku, miten homma toimii. Joo, eli ensinnäkin tähän piti tietenkin tehdä semmonen, että saadaan hydraulikka pyörimään, niin tuo vipu pitää saada tonne eteen. Eli tässä ei ole semmoista varsinaista lukitusta. Tuonne jos vedät, niin silloin se menee niinku kelluvaan asentoon, eli silloinhan se ei syötä sinne öljyä. Sitten mä rakentelin tähän vaan itse tämmösen. Tää tuli silloin tehtyä ja tää on ajanut asiassa. Eli se työntää sen just sen verran tosta tonne, että homma toimii ja pyörii. Tommosia pikkukikkoja. No sitten itse tää työskentelyasento ei ole mikään kaikista ergonomisin, mutta kun onneksi vielä tää runko taipuu, niin tästä mä oon aina kääntänyt tämän penkin tänne niin taakse, kun se kääntyy. Eli pikkasen tänne niinku takanojaa. Silloin tästä on niinku aika hyvää. Tähän on ihan kiva nojata ja pääset hyvin käsiksi näihin vipuihin. Mutta jos tällä nyt pitäisi ihan niinku satoja ja tuhansia tuntia vuoteen tehdä, niin voisihan tää ruveta jossain tuntumaan jossain vaiheessa. Mutta meillä nyt on suurin piirtein, sanotaanko semmonen, ehkä keskimäärin 5 päivää vuoteen ajo tälle. Elikkä puuta ajetaan maksimissaan 10, mutta sitten jos useammalta vuodelta otetaan keskiarvo, niin ei varmaan yli 5 päivää ole. No, jossain vaiheessa silloin kun raivattiin peltoa ja muuta, niin risuajoa oli aika paljon, että on sitä nyt tullut sitten joskus ehkä 10-20 päivää, mutta joka tapauksessa hyvin vähän. Eli semmosessahan tää on tämähän on niinku ihan täysin riittävä. Ei oikein pysty perustelemaan itselle, että pitäisi hommata uutta tai uudempaa, parempaa konetta. Puhutaan kuitenkin aina tuhansista euroista, niin jos ajat sen, sanotaan varmaan nytkin, jos tuolla Juurikassa käyn tänä vuonna päivän pari ajamassa, niin alkaa tulla vähän polttopuulle hintaa. Että ehkä sitten joskus, jos tilanteet muuttuu ja enemmän tulisi ajoja. Kyllähän sitä metsänhoitotyötä olisi ja puuta sieltä saisi, kun kerkeisi vaan tehdä, mutta tämmöiseen käyttöön täysin riittävä. Sitten se, mitä silloin vähän pohdin, en tiennyt yhtään. Sitten teiltähän tuli hyviä veikkauksia ja vähän tietämystäkin ja ehkä mä nyt siihen lopputulokseen kuitenkin tulin ja sitten omien tutkiskelujen perusteella ja semmosia, ketkä nyt oli aika hitsin varmoja siitä, että tää on niinku Wretteni, vaikka tässä ei siis mitään tyyppikilpiä näy ja näin, kun mä mietin silloin, että voisiko tää olla jopa joku oma valmiste, mutta kyllä tää niinku Wretteni kuulemma ois, eli ihan semmonen joku tehas valmisteinen, kai se sitten on joku ruotsalainen, kun se on se viritys. No sitten oikeastaan toinen hauska, että voidaan seuraavaksi arvuutella, että minkä ikäinen tää on, että mitä vuosimallia tää voisi olla. Voisiko tää olla joku 80-luvun vähän ehkä? 80-luvun alkupuoli. Mutta siitäkin, jos nyt jollain on semmoista aika varmaa tietoa, niin pistäkää kommentteihin, ihan olisi mielenkiintoista tietää. Joo, tuo ulottuvuus on sellainen, että sen takia sitten on tommonen 3-4 metrinen on aika hyvä tehdä. Silloin kun tää tuli meille, niin meillä oli
muusa vuotta tuolla menossa, me teetätin sitten motolla samalla polttopuurankaa sieltä. Tai ne oli itse asiassa vähän paksumpaakin puuta, mutta en muistanut sanoa sille, että älä tee ihan hirveän pitkäksi, niin se kun motokuski pyyhkäsi 5,5-6 metriseksi, niin siinä oli niin kuin silleen, ja itse asiassa ajokone ajoi ne siellä siihen pellon varteen, että minä sitten sieltä ajelin vaan pihaan. Niin se oli vielä kohtalaisen korkea se pino, niin oli silleen, että siinä oppi tätä kuormaimen käyttöä kyllä, että kun et yltänyt sieltä pinon päältä ensinnäkin edes saa suunnilleen balanssi keskikohdalta kiinni, että se olisi balanssissa, piti niitä jaksia ja pyöritellä ja saada sitten taivuteltua kyytiin, niin silloin me ajattelin, että voi vitsi, ei tästä tule mitään, mutta kyllä minä kun sieltä pihaa ajelin ja näin, niin loppujen lopuksi olin sitten aika tyytyväinen siihen, että tämähän oli itse asiassa aika hyvä juttu, että tässä nyt oppi puun pyörittelyä ja kuormaimen käyttöä vähän, että koska ei ollut silloin aikaisemmin semmoista kokemusta tämmöisen käytöstä meikäläisellä, että tää on meidän niin kuin ensimmäinen tämmöinen metsäkuormain, mitä meillä on ollut. Että sitä ennen on vaan reellä ja juontovinssillä ja tämmöisillä puuta pyöritelty. Kyllähän onhan tää nyt tosi hyvä tämmöisenkin polttopuutarpeeseen, mitä meillä on, niin kyllähän tää nyt niinku käsimiehen voittaa ja jouvuttaa ihan hirveästi. Siihen nähdään edullinen vanha laite, mutta toimii ja jouvuttaa hommia, niin on passelivehe, ajaa asiansa. Niin tämmöstä. Mut ei tässä oikeastaan muuta tule mieleen. Pistäkää sitten kommentteihin kysymyksiä, jos mitä tulee, niin vastaillaan ja tuumitaan yhdessä. Mie rasvailen tätä vähän nyt ja sit mulla on tarkoitus tässä, että mie lähipäivinä siirryn sinne juurikkaan ajamaan ne puut poikkeen tai tien varteen ja katsotaan sitten mitä kyytiä niille saadaan tänne Kesälahdelle järjestettyä. Niin näin. Mutta pistäkää videolle peukkuun, jos tykkäsitte, ja kysymyksiä ja ajatuksia sitten sinne kommenttikentän puoleen. Niin ja muistakaa laittaa kanavakin tilaukseen, niin seuraillaan sitten miten juurikasta alkaa puut liikkumaan. Palataan taas. Morjes!